aloitetaan lehdistötilaisuus ottelusta. Tampereen pyrintötilaisuus katsomaan. Ja joka päättyi siis Joensuun katajapaski siinä 129 voittoa pelaajista paikalla Valtteri Leppänen, Osku Heinonen ja valmentaja Steen Toiviainen. Valtteri, 15 pinnaa Pyrinnön johto puoliajalla. Mitä siellä kupista puhuttiin puoliajalla, että ne kääntyivät sitten 3 pisteen voitto? Kyllä siellä puhuttiin, että puolusta pitäisi vähän nostaa tasoa ja kyllä se onnistuikin vähän parantua. Mikä siellä nyt sitten tänään parantui eritoten toisella puolella, että vähän ehkä efforttia tuli lisää siihen puolustukseen ja ei ihan niin vapaita hetkiä kuitenkaan annettu. Rotaatiot toimisivat paremmin. Kysymyksiä Valtterille. Siirrytään kotijoukkue Osku Heinonen. 15 pistettä tosiaan puoliajan johto näytti kaikki hyvältä. Mitä siinä toisella puolella sitten sun mielestä tapahtui? No joo, parhaimmillaan tarvittiin johtaa 19 pinnaa ja 25 minuuttia pelattiin tai tehtiin asioita niin kuin piti ja sitten viimeiset 15 minuuttia tavallaan siinä myytiin sitten ottelukatajalle, että mä oikein osaa sanoa, mistä se täysin johtui, mutta veikkaisin, että tuo puolustuspäässä on se syy. Mikä sun mielestä teidän puolustuspäässä näin isommassa kuvassa on ollut nyt ehkä vähän ongelma kuin kauden, niin mitä siellä pitää parantaa? No palloskriinin puolustaminen, että aika monet joukkueet tässä sarjassa juoksee paljon palloskriinipelejä ja siinä jos oot huono, niin yleensä lopputulos pelistä ei ole kovin hyvä. Kysymyksiä Oskulle? Ei, pelaajat vapaan. Siirrytään valmentajiin. Juha Steen onnittelut voitosta. Siinä puhuttiin jo pelin jälkeen, että se puolustuspää oli se, mitä haluttiin parantaa toisella puolella. Mutta miten kokonaisuutena näet tämän ottelun? No olihan tämä varmaan valmentajan mielestä aika hirveä peli. Suoraan sanottuna, että kauhean määrä puolustusvirheitä ainakin meillä ja välillä tuntuu, että ei me olla koskaan harjoiteltukaan mitään puolustukseen liittyvää. Ei se. En mä tiedä mitä muutama voisit sanoa, se oli. 20 puolella koitti saada uusi lähtö puolen jälkeen ja sitten menetettiin ekat pari palloa siinä, taisi tulla EU ja sekaisin kuin seinäkello. Mut sit me jostain ihmeen kaupalla, niin saatiin siitä sitten kaivertua vähän lisää efforttia puolustamiseen ja sit kun tulee tarpeeksi efforttia sinne, niin sitten kaikki virheet näy ihan niin radikaalisti kuin ehkä muuten näkyy, mutta ei mitään, tosi tyytyväinen ja ylpeä siitä, miten me noustiin 20 pinnan takaa tuohon voittoon ja miltä me näytettiin tuossa lopussa vietiin levypallot ja haluttiin tämä voitto ottaa, niin siitä tietenkin tosi ylpeä, miten me se hoidettiin ja toivottavasti sitä kantaa meitä nyt eteenpäin. Tuolta tilastoista pomppaa esiin, että tilastoja, jotka on Pyrinään 17 puolustuslevypalloa, teidän 18 hyökkäyslevypalloa, se on varmaan sellainen, mikä ehkä sitten lopulta on se iso asia, mitä myös peli käy. No totta kai se on iso asia, katsoa Pyrintö heitti 51% 30 ja meillä 29%, niin josta me tarvitaan lisää pallonhallintoa ja sieltä me niitä nyt sitten jonkin verran saatiin ja hienosti me niitä kaivettiin. Kysymyksiä Juhalle. Siirrytään kotijoukkueen päävalmentaja Sami Toiviainen. Vaikea matsi Kouvolassa. Tänään puoliaika asti näytti hyvältä, mutta sitten se taas vaikeutui. Miten sun kommentti? Onnittelut Juppe, onnittelut Kata ja No niin. 48-24 levypallo. Eka kerta tällä kaudella, kun hävitään ne pystyyn. Me oltiin tähän mennessä sarjan paras levypallojoukkue. Ja siinä on yksi iso tekijä.
siellä, että olisiko osaa kuunnella, mitä Kopista pelin jälkeen puhutaan. 25 minuuttia me vietiin ja vaikka emme välttämättä puolustettu niin loisteliaasti, mutta me tehtiin asioita hyvin ja sitten sen jälkeen pikkuhiljaa alkoi hiipumaan meidän hyökkäyspäin liike, alkoi hiipumaan se kamppailu niistä irtopalloista ja voi olla, että coachin on parempi katsoa peiliä, että meni vähän, vaikka kävi jätkiä kentällä, mutta vähän pienemmällä kuitenkin rotaation tokan puoleen, että en tiedä, rupesiko jalka painamaan, jonka jälkeen korvien väli rupesi painamaan, mutta jos Juppa sanoi, että hän ei välillä tiennyt mitä pakissa tai onko sitä ikinä harjoiteltu, niin viimeinen 15 minuuttia, niin yhdyn täysin tuohon lausuntoon, että en tiedä, vaikka tietyt asiat on ihan selviä, mutta se, että miten sitten jokainen pelaaja yksitellen niitä toteuttaa, niin siinä on meillä aika iso työsarka ja sitä me päästään nyt tulevalla viikolla pitkästä aikaa kunnolla harjoittelemaan. Ei varmasti ole kauhean mukavaa keskiviikkona, kun jatketaan, mutta sitten painetaan puolustusta niin kauan, kun se toimii. Ja kaikki näkee, että ei meidän hyökkäyksessä ole mitään vikaa, että kyllä me niin kuin saadaan tehtyä tarpeeksi koja. Tänään heitettiin korkeja, no joo, varmasti liikaa, mutta kun sä heität 50%, niin odotusarvo siitä, että sitten aika paljon pisteitä, niin on tietysti ihan selvää. Kyllä siellä muut asiat nyt tällä hetkellä on ne, missä meidän pitää parantaa. Hyvä, se oli aika tyhjentävä vastaus. Onko kysymyksiä Samille? Ei, joten päätetään tehty tilaisuus sitten tähän.